Moi kaikille! Mä oon Emissa. Tai no mun nimi ei oo Emissa, mutta siis Movessa on. Sori, tää kamera nyt vähän tärisee. Kiitti. Mä katsoin näitä lahjoja just äsken. Ja nyt kun mä lupasin näyttää näitä, niin tässä mä nyt näytän. Roni 182. Varttu, maailman ihanin ystävä on Ishiko. Niin, tällainen. Pyytäkää kammuksi, jos suinkin haluatte. Sitten olisi tällainen järkettu. Nämä on tällainen. Besut. Näin, tätäkin voitte pyytää kaveriksi, mutta en ole kuule varma. Anteeksi minä nyt. Tai mä nyt höpötän vähän liikaa. Joo, mun ei pitäisi höpöttää näin paljon. Teinkö sen vidin? Teikö sen vidin? On. Just. Miksi tähän ei tuu väliä? Pitää kauhean kovaa painaa. Just tekemässä. Mä en pysty oikein kauhean nopeasti kirjoittaa, kun... No niin. Meidän tietokone on vähän seko. Ja nyt kun mun pitää tätä kameraa käsissä. Niin anteeksi. Joo. Sitten tällainen julleomena. Mitäköhän hänellä on? Moro. 2 besupaikkaa jäljellä. Tätäkin voitte pyytää kaveriksi. En pakota tietenkään. Sitten tällainen Niina 1122. Moi. Oi. Alan harrastaa nyrkkeilyä. Okei. Tällainen voitte pyytää kaveriksi myös, jos haluatte. Tällainen. Todella kiva. Ja nyt mä nyt vaan nopeasti. Apua. Saadut. Voi. Mä lupasin näyttää yhdelle. Joo, tossa oli nämä. Kiitos. Paljon. Erittäin paljon. Sevina. Tällainen. Nopeasti. Tällainen Sevina. Tällainen. Kasuli. Varalla. Sori, mä puhun kauhean nopeasti nyt, koska kun tää video saa kestää pelkään 5 minuuttia siis. Ja Anna haluun. Joo, näin. Sitten merirosvopaidan. Joo, näin. Joo, sitten Nuoma ja näytin ja entäs nää Nella. Nella 2009. Minä rakastan sinua, Topsu 137. Näin. Näin, mutta joo. Ja ai niin, mä lupasin näyttää tämän Henrikan. Tää on ihana tyyppi. Ihana. Emisa 1, oot mun Nalle, rakas, pakas, lakas, mullussukka, homussukka. Princess 1, mun oma tosi soma, älä ota eti oma. Joo. Kiitos paljon samoin. Nyt sitten mä lupasin näyttää tässä ton Maukan. Maukka. Kertotaan ton Maukko, vaikka se on Maukka perushyve. En ala kenenkään kanssa. Se on tällainen. Sitten mä lupasin näyttää Lakustarin. Akku. Lakui. Lakustar. Ja näin. Tämä on tämmönen 32-levuinen Lakustar. 525 lyhää olisi. Sitten excellent. Tää on mun kaveri. XD. No niin. Joo. Voi ei, mun pitää nyt lopettaa kohta tää video. Mutta siis...
nyt mä voin sanoa teille hei hei. Ja moikka, nähdään seuraavassa videossa.